hyökkäyksiään Oulun maalille, mutta varsin tehottomasti. Käännekohta ottelulle tulee puolen tunnin pelin jälkeen, kun TPV:n maalivahti Jukka Leppänen koskee palloon käsin rangaistusalueen ulkopuolella. Sääntökirjan pykälä on tyly ja niin on ottelun tuomarikin. Leppäselle punainen kortti ja kotijoukkue jatkaa 10 miehellä. Kun vielä Jarmo Köykän vapari menee sisään, on ottelulle luotu vallan uusi käsikirjoitus. No mun mielestä oli kohtuuttoman kova tuomio, vaikka olisi pallo kädessä käynyt. Mitä omasta mielestäni tosin ei edes tapahtunut. Tämä oli ihan linjamiehen ratkaisu tämä tilanne. TPV:tä Oulun pyristely ei hetkauta. Kulmapotkun jälkitilanteessa Miika Juntunen on paikalla ja survoo 1-1 tasoituksen 33 minuutin kohdalla. Toisella jaksolla TPV:n yhden miehen vajausta ei oikeastaan edes huomaa. Dionisio kaadetaan. Vapaapotku asettuu ampumaan Jari Aaltonen. Upea veto Tuomas Tuomilehdon ulottumattomiin. TPV johtaa 2-1. Kuinka kauan TPV:stä kannattaa käyttää nimitystä yllätysjoukkue? No eiköhän se nyt rupea olla jo vähän turhaa. Että ei varmaan yllätysjoukkue muille. Meille se ei ole. Että me ollaan odotettu koko kauden, että meillä oli alusta saakka kova tavoite ja se näyttää aika hyvältä. Aaltosen osuman jälkeen TPV:n painostus sen kuin yltyy. Dionisio nousee väkisin laidaltaan. Keskitys löytää takaa Kim Suomisen. Tolppakudin jälkeen paikalla on jälleen Miika Juntunen. 3-1 lukemat sinetöivät TPV:n vankan liigajohdon. Kuka voittaa Suomen mestaruuden? No me on tarkistettu tavoitetta ja sovittu, että se on TPV tällä kaudella.